Terve. Teillä on jokaisella siellä pöydässä tämmöinen verkkolaite. Tämä on ollut viimeksi pöydässä David 18. Meillä on jäänyt näitä nyt viime vuosilta vähän yli, kun tekniikka on kehittynyt ja ajateltiin katsoa, että missä kulkee verkon rajat. Mitenkään se suoriutuu ruoan hankinnasta ja kypsentämisestä? Mitenkään se selviytyy maantiellä ja mitenkään painovoima siihen vaikuttaa? Okei, letkät vaihdettu ja nyt ne on kans vaihdettu. There is water in our boat. Kypsennys ja maantiekäyttäytyminen jätti oman jälkensä laitteessa. Joo, mutta toi painovoima oli mulle pettymys. Sen takia mulla on vielä yksi hyvä ajatus. Aloitetaan parilla klokilla. Hei äiti,